Meni niin pasmat sekaisin, että unohtu ottaa kuvat kiinni. Eka kertaa tuli kipattua känämiä. Itelle ei käynyt onneksi mitään eikä lähtenyt mönkijällekään mitään sen kummallisempaa käyvä. Mut muistakaa nuoret ja vähän vanhemmatkin, että kun rupeatte leikkiä, niin aina voi jotain sattua. Ei mitään, jatketaan menoa. Moments later. Leikitte, aina jotain voi sattua, mutta muistakaa leikkiä leluillanne. Sitä varten ne on tässä maailmassa. Tosin muuta, niin kun Siperia opettaa, niin ottakaa opiksenne. Niin minä ainakin meinaan tehdä. Täytyy sanoa, että kyllä se aika painava kalu on. Kyneltään saa pystyy takaisin yksinään. Ei mitään. Se oli sellaista linttailua ja lähtää sit lumitöitten pariin. We'll be right back.
sellainen video tällä kertaa. Toivon mukaan tykkäsit. Paina peukkuu, tilaa kanava. Ja koitetaan pitää mönkiä pystyssä seuraavalla kerralla. Katsotaan mitä silloin keksitään. Se on moro.